Voi ei. Se oli velvollisuuteni, vaikkakin kamala. Toivon, että annat anteeksi. Niin, Quasimodo. Tiedän, se sattuu. On tullut aika lopettaa kärsimyksesi. Ikiajoiksi. Dada, kuuntele minua. Quasimodo? Sinä kuuntelet! Olet aina uskotellut, että maailma on kurja, julma paikka. Mutta nyt huomaan, että ainoa kurja ja julma asia on sinunlaisesi ihmiset. Quasimodo. Esmeralda! Hän elää. Ei!